Häiritseekö teitä, että tekee ruuvun? Mä menen vähän tuonne peremmälle. Niin. Niin, joo. Saa vähän palkata koiraa kuitenkin. No, joo. Ei yhtäkään tajutunut. Se oli ihan tason vieressä. Ykkösen virheitä ja se yksi uusi. Niin joo, tossa kun me laitoin. Ja sitten mulla oli tossa niin Ilmari istui. Näitkö sen? En. Ilmari istui ton 12 kyltin päälle. Siis se istui ehtiin, niin se siirtyi sitä koko kylttiä. Mutta no, se istui kuitenkin niin ihan sama. Sitä nyt rakennetaan se rata siinä väliin. Se oli minun moka tossa. Kato, toi on eka kerta, kun me mennään ilman sorralla. Tällä vaan kato, kun me hankasin tätä tuolla taskussa, niin tätä, että oikein haisi namille, niin tuolla vaan kuolavaa. Me tunsin jalalla, niin kun varpaalle tippuu. Onneksi tää ei ole. Tuleehan. Wow! Hyvä pitkä! Hieno! Kato, niin, en tule autoon.